katsotaan vähän. Noniin. Mut tähän kun laittaa. Noniin. Noniin, käsi alas. Noniin. Kuinka kauan me joudutaan olemaan tässä? Katsotaan nyt. Sitten kun ne osaa panna. Sitten kun osaatte käyttäytyä. Räkää oli. Sitten kun osaatte käyttäytyä. Me osataan, eiks vaan? Ette Me osaa. ollaan oikein kilttejä. Pää suoraksi. Me ollaan niin herttaisia. Ei kurkita. Eikö se olla? Katse ylös, ei Ollaan. kurkita. Katse suoraan ylös. Katsotte tuota yhtä kohtaa tuosta. Mitä kohtaa niin? Mä katson mieluummin tota vai tota? Mä katson tota kohtaa. Käsi alas. Pannaan pienet kutitukset kohta, jos ei rauhoita. Ehkä jos ei tottele, niin Mulla on hiki. siinähän se hiki lähtee. Hapsiainen. Näpit irti. Näpit irti, ihan omat näpit. Jokaisesta sääntörikkomuksesta tulee tällä hetkellä 1 kutitus. Katse ylös. No mä katon ylös. Saataanko ylhäällä? Mä voin sulla häviä ja suosia. Aha. Ai? Ei. Mä pelotti, että ne potkii mua. Mä oon just tollasia. Anteeksi. Et saa. Nyt riitti. Hidia Suvio. Suvi. Niin skalli. Aika pitkittyy, kun ei ole rauhallisesti. Niin, tää. Mikä aika me joudutaan olemaan hiljaa? Ootte minuutin nyt edes hiljaa. Lähdetään siitä nyt. Yritänkö? Ja katse ylös. Nyt. Noniin. Marsu. Marsu. Sitten. Okei. No niin, Katse ylös. Ei heiluta. Te ette yksinkertaisesti voi olla minuuttia paikalla hiljaa. Noniin, taas alusta. Noniin, alusta. Hiljaa Marsu. Aika alkaa. Noniin. Nyt. Kyllä se me... Noniin. Noin. Kädet alas. Aika alkaa. Katse ylös. Joo, kaikki pois. Ei ne pysty. Ei jumalauta. Noniin, Marsu. Nyt on heikko. N-Y-T, nyt. Noniin. Kädet alas. Mikä tässä on juu? Minuutin, jos pysyy hiljaa, niin saa heti hiljaa. loppu. Se pääsee pois, jos on minuutin hiljaa. paikalleen hiljaa. Laita aika. Nyt. Laita aika. Nyt alkaa. Alko. Siis on koko illan tossa. Okei. Ei ne pääse tästä ikinä pois. Näin pääsee, jos se ne on minuutti. Niin. Nyt. 2 sekuntia, onko sitäkään? Ei jää. Sekuntin verran. Siis ei ole 10 sekuntia Hei, yli. keskity, kädet alas nyt. Kädet alas. Älkää kattelko toisiaan. Ette pysty olla nauramatta sitä kattelet toisiaan. Jokainen pystyy olemaan 1 minuutin hiljaa. Pystyy Paikalla. jos Alusta. haluaa. No niin. Aika paljon nyt jo. Joo. Varmaan 10 sekuntia. No niin. Hei. Nyt koet maahan. Aika alkaa nyt. Ei. Ei herran jumala. Ei. Ne on koko ajan sinne. Te olette koko illan siinä. Te olette koko illan siinä ja ei. Minuutti on pakko olla hiljaa paikalla. No niin, paino kakku. Kato, tiedätkö miltä toi näyttää? Toi näyttää ihan... Nyt se leuka kiinni. Kerta minuutin päästä. Nyt ja nyt. No tää on vika kerta, kun mä laitan kellon nyt. Sä olet nauraa. Ei. Se on Darth Vaderilta näyttää. Nyt Darth Vader, se käsi sinne alas ja naamu kiinni. No niin. Minuutti. Ei oo paha. Silmät pistettä vaikka kiinni. Risella, Suomen suosituin risella. Mun näin tylsä päivä on ollut ikinä. Mitä sekin on koettu sitten? On täällä ollut muutama muukin. Ois kivasti noissa oli jotain. Aha. Ei. Ei pysty. Ei pysty. Ei, nyt sä koitat sinne. Te ette saa pannaria. Joo, no niin. Nyt. Elämä on sekaisin. Siis on panna. Oi, Eli 5 syökä. ei se ollut 4. 5, näillä näkymin. Näillä näkymin on 5. N-Y-T, nyt. Jaetaan 5 osaa, ei tässä tarvitse. Se on helppo jakaa, mä voin jakaa jo. Joo, hyvä. Jos nyt jos olisi puoli tuntia, voisi pienen murron antaa niitä. 1 pienen.
palasen. Antaa niitten vallittaa. Joo. Jakaa sen jälkeen. Kato, ei tää paljon tää. Niin, ja sieltä se silti irti. Ihan älä potukka. Hyvä, nyt on vähän vetäytynyt. Se on siinä. Puoli minuuttia mennyt. Ei pysty! 45 sekuntia! 45 sekuntia! Vaikka sä hirveästi, miten ne pystyisin minuutin hiljaa tuossa liikkumatta? Nee. Se kiustaa koko No ajan. nyt ootte hiljaa. Ei mä Ja pitäisi minuutti menee nopeammin, by the way. Ne. Eikä mene. Ei Nyt, mene. nyt. Kun me lasketaan. Turpa kiinni, akkelit, ukkelit. YT. Nyt. Ihanat ropesia. Niin. Miksi me kyllä hiljaa? Eihän me ole aikaa olla hiljaa. Ei meidän tarvitse olla Ei hiljaa. meidän Nää pissikset on hiljaa. No niin! Noin! Ei saa mukaan puhua. Tää kuulostaa ihan kuin pesukone olisi päällä tuolla ulkona. Niin kuulostikin. Joo. Ihan sama, että... No niin, nyt kuunnellaan sitä pesukoneen ääntä. Joo. Keskitytään Ettekä pyykinpesuun. naurata meitä, pojat. Ei mun En kuka naurattukaan. naurattanut. Hiljaa, ukkelit. No niin. NYT nyt. Se on rangaistus kaikille sitten, kun nää on hiljaa tässä. Ei ne pysty olla Ei hiljaa. ne Sehän pysty, siinä on niin mahdollista. Ja olkaa kun naiset, ootte hiljaa siinä. Naiset Ei ne koskaan pysty. puhu mitään. Nytkin ne ajattelee jotain East Sidea ja West Sidea. En tiedä mitä. Onko nyt vessat vai is? Paitti. Ei, Ei pysty. ei. Ei, älä kuuntele meitä. Annos kyllä pystyy. Me ihan muualle. Hei. Noniin, nyt Ei täällä kukaan syö ennen kuin tää on onnistunut. kädet suoraksi. Nyt. Voinko mä pitää täällä? Ei. Kädet suoraksi. Silmät kiinni vai auki? No kiinni. Mäkin mä en pysty muuten. NYT nyt. Palasta tulee noin yhdellä. Onko tää jäätynyt? Aika nopeasti. Onnistuu. En siitä. Tässä on vähän lämpöä. Aika jäänyt, kun kato korkeampi tietysti. Kyllä siellä reilut palat tulee päästä. Ihan pannukakun näköinen. Nyt ihan pannukakun. Olisiko Tioko saat mun pannukakun? Tää. Kuka se on? Ei, Kadisilla on joku Puoli oma minuuttia. piirakkaa. Joku piirre. Piirakka. Kaikille. Jo, vielä pipari on kämpässä tuli vielä niin päälle. 40. Se on helppoa aikaa pipari, joka on semmonen IT. Itä. Mutta IT-yrityksellä on kova menekki nykypäivänä 50. markkinoilla. Voittaa vaikka töihin mukaan. Minuutti. Vähän käteen. Nyt teillä oli vaikeuksia. Teillä oli niin vaikeuksia. Töihin mukaan. Voitaanko töihin mukaan? Voisi edes elämä. tunti haistella Siis näitä ihan ja sitten- käsittämätöntä. No ei. Ei pysty. Olkaa hyvä jakaja. Jakaja ottaa sit viiposena. Viiposen. No niin. Ei ole vaikea jakaa 5. Ei, niin. Pitää olla reilu jakaja. Ei nää sai nyt, kun ne kerran. Mutta toi oli hiina, kun Suvi laukesi toi suukin. Se oli näin. Se oli sellainen hengitys. Se oli niistoa. Siinä on vaikea hengitys. Siinä on joskus vaikeaa hengittää. Se oli enemmänkin nenästä tullut näin. Sen piti niistää, mä kuulin sen äänestä. Ei se muussa mennyt muuta kuin siinä. Sijoitoin lautan.